I
Thank you.
Thank you.
Ja huomio sitten Töölön torille suunnasta 1 Runebergin kadulla. Siellä on nyt linja 8 Artic-vaunulla teknisiä vaikeuksia ja ei auta kuin odotella. Odotella perä tori suunta 1 ja 125 on matkalla paikalla.
Ja Töölön torilla suunnassa yksi edelleen vaunulla teknisiä ongelmia. Ja 125 tuli justiin paikalle, niin toivottavasti ei kauan enää mene. Sinne Töölön torin ykkössuuntaan, niin siellä 120 tekee taas vaunussa ammutusta. Koitetaan sillä saada vaunua liikkeelle. Vielä Töölön torin ykkössuuntaan. Tiedoksi sinne Runebergin kadulle, jos on ykkössuunnassa vaihto tulossa näillä näppäimillä, niin otatko kakkospainikkeella yhteyttä lokkiin? Eli tosiaan, jos on ykkössuunnassa Töölössä tai Oopperalla tulossa vaihto, niin otatko kakkospainikkeella yhteyttä lokkiin? Kiitoksia. Ja Töölön torilla saatiinkin vaunut liikkeelle, eli päästään pikkuhiljaa jatkamaan matkaa ykkössuunnassa.
Jos siellä on nyt sellaisia vuoroja, jotka jää erittäin paljon myöhään, niin varsinkin ennen vaihtoa, niin soitelkaa oikaisuja täältä mahdollisesti.